Kuinka voitte? Onhan teillä vadelmia. Oh. Padam! Hei Axel! Oliks toi Åke Blunk? Hei Matti! Kuinka voitte? Mitä te nyt oikein sekoilette? Mistä täällä on kysymys? Te ette oikein ymmärrä vadelmia. Melkoisesti vadelmia. Kai teillä on toinen kenkä! Mulla onkin tässä ollut hieman vaikeuksia. Mitä? Kuka minä tarjoan teille vielä hieman vaikeuksia. Pärjäätte kyllä kaapissa. Mitä? Minulla on kaapissa vadelmia. Mikä? Kaapissa on päärallinen perkele! Perkele! Kauhe!